Vallox on tuonut markkinoille huippu-uutuuden Vallox 99 MV-CF ilmanvaihtokoneen. Matalan ja hiljaisen koneen vakiovirtauspuhaltimet pitävät ilmavirrat aina tasapainossa. Vakiovirtauspuhaltimien siipianemometri mittaa ilmavirtausta ja kykenee kompensoimaan isojakin paineeroja. Mittaustuloksesta nähdään, että puhallin kykenee pitämään ilmavirran vakiona jopa kovassa tuulessa. Perinteiset puhallinkäyrät muuttuvat vakiovirtauspuhaltimilla oikeastaan puhallin suoriksi. Tämä helpottaa ja nopeuttaa asennustyötä, sillä halutut ilmavirrat on todella helppo määrittää. Esimerkiksi, jos halutaan asettaa poistoilma 25 litraa sekunnissa, poistoilmapuhallin asetetaan 10% ohjaukselle ja puhallin hoitaa loput. Mikä sitten tekee vakiovirtausominaisuudesta tarpeellisen? Mitä korkeampi rakennus tai mitä tuulisempi rakennuksen sijainti, sitä suuremmaksi muodostuu tuulen aiheuttama paineero. Esimerkiksi tuulen nopeudella 5 metriä sekunnissa tuulenpuoleiselle seinälle syntyy noin 10 paskalin ylipaine ja tuulen alapuolelle lähes yhtä suuri alipaine. Tuulen nopeuden kasvaessa paineero suurenee. Tuulen ollessa 10 metriä sekunnissa tuulen puoleisen ja tuulen alapuoleisen seinän välillä voi olla jopa 70 paskalin paineero. Tuulen suuntaisilla seinillä alipaine voi olla vielä suurempi kuin tuulen alapuoleisella seinällä. Suuri alipaine voi aiheuttaa muun muassa hajujen kulkeutumista asunnosta toiseen ja ylipaine esimerkiksi ikkunoiden huurtumista. Vakiovirtauspuhallin pystyy kompensoimaan tuulen aiheuttaman paineeron pitäen ilmavirtauksen säädetyssä ilmamäärässä. Lisäksi vakiovirtauspuhallin kompensoi likaantuvaa suodatinta. Erityisesti pienissä asunnoissa ongelmaksi muodostuu usein ilmanvaihtokoneen sijoituspaikka. Mikäli ilmanvaihtokone on riittävän matala, se voidaan sijoittaa tilaa säästäen pesutornin päälle. Markkinoiden matalimpana ilmanvaihtokoneena Vallox 99 MV CF mahtuu sinne vaivatta. Lisäksi kone on kuiskaustakin hiljaisempi. Kattoasennuslevy mahdollistaa kanavistojen asennuksen jo ennen kuin ilmanvaihtokone on rakennuskohteessa. Vallox 99 MV-CF ilmanvaihtokone sisältää kaikki MyVallox ilmanvaihtokoneiden nykyaikaiset ominaisuudet, kuten sisäänrakennetut kosteus- ja hiilidioksidianturit sekä monipuoliset ohjausvaihtoehdot. Valitse Vallox 99 MV-CF ilmanvaihtokone aina, kun haluat pitää ilmavirrat tasapainossa.